Tässä sessiossa puhutaan ravinnosta ja meillä on tuloksia FinTerveystutkimuksesta, siitä suuresta FinTerveystutkimuksesta ja sitten sen alaotoksesta, niin sanotusta FinRavintotutkimuksesta. Ja me kysyttiin maanantaina teiltä kaikilta Twitterissä, että mitä te haluaisitte kuulla, minkälaisia kysymyksiä herää ja kiitän kaikista kysymyksistä. Pyrimme niihin vastaamaan varsin kattavasti. Varmasti jää vielä tuleviin raportteihin vastattavaa, mutta aika monet kysymykset istuu tähän meidän sessioon. Tässä mun esityksessä käyn lyhyesti läpi tämän tiedonkeruun ja sitten ruokatottumustietoja, elintarvikkeiden kulutustietoja ja sitten energiaravintoaineiden saantia ja sitten Satu Männistön ja Iiris Ärlundin esityksissä tulee sitten lisänäkökulmia. Tässä FinTerveystutkimuksessa oli kyselylomake, jonka kaikki tutkittavat täyttivät, ja siinä oli tämmöisiä indikaattorikysymyksiä keskeisistä ruokavalinnoista. Mutta sitten tämän lisäksi kolmasosa FinTerveystutkittavista kutsuttiin alaotoksessa tarkkaan ruoankäyttötutkimukseen, josta käytetään nimeä FinRavintotutkimus, jota on tehty vuodesta 1982 viiden vuoden välein. Ja siinä tosiaan 18-74-vuotiaita haastateltiin kaksi kertaa, ensin siellä kentällä ja sitten puhelimella myöhemmin. Ja tosiaan tässä saadaan kokonaisruokavaliosta tarkka tieto, mitä ei kyselylomakkeilla pysty saamaan. Tämä oli ensimmäistä kertaa myös tämmöinen eurooppalainen vertailukelpoinen menetelmä, jota käytettiin hyvin lähellä meidän vanhoja menetelmiä, mutta se vielä tuunattiin niin kuin eurooppalaisesti kelvoksi tutkimukseksi. Sitten sen lisäksi kerättiin näytteitä ja Iiris Ärlund sitten kertoo esimerkiksi virtsan jodipitoisuustuloksia. Nyt tässä ensin tulee näitä kyselylomakkeen perusteella saatuja tuloksia. Kasvissuositushan on tämmöinen 0,5 kiloa päivässä tai vähän enemmänkin. Se on noin 6-8 kourallista kasviksia ja hedelmiä päivässä. Ja kysyttiin tässä kyselylomakkeella, että kuinka usein syöt tuoreita kasviksia. Ja sitten hedelmiä ja marjoja. Kasvistenhan ei toki tarvitse olla tuoreita pelkästään täyttääkseen suosituksen, mutta aika hätkähdyttävää on, että tuoreita kasviksia useamman kuin kerran päivässä syöviä oli naisista joka viides ja miehistä vain joka kymmenes. Hedelmiä ja marjoja, se tulos oli aika lailla samanlainen. Täällä on puhuttu paljon tätä koulutusryhmien välisistä eroista, ja se on kasvisten, hedelmien ja marjojen syönnin kohdalla näkyvissä hyvin samantapaisesti kuin moni muu indikaattori täällä, mitä on esitetty. Eli korkea-asteen koulutetut käyttävät kasviksia 2 kertaa enemmän ja hedelmiä ja marjojakin merkitsevästi enemmän kuin vähemmän koulutetut. Tässä kuvassa tämä vaaleansininen pylväs kuvaa vuoden 2011 tilannetta ja vihreä pylväs 2017 tilannetta. Ja kun kysytään, että syöttekö kasviksia päivittäin tai lähes päivittäin, niin tämä käyttötiheys on, tai niiden osuus, jotka käyttää päivittäin tai lähes päivittäin kasviksia, niin se on huononemaan päin tämän tuloksen perusteella. Ja kun kysytään samaa asiaa hedelmien ja marjojen kulutuksesta, niin trendi näyttää huolestuttavalta. Sitten kyselylomakkeella kysyttiin myös suositeltavia, tai sanotaan, kysyttiin leipärasvan käyttöä ja suositeltaviksi leipärasvoiksi ravitsemusneuvottelukunnan suosituksen mukaan lasketaan kasviöljypohjaiset levitteet, jotka sisältää vähintään 60% rasvaa. Niin yli 30-vuotiaista vain kolmannes tai vajaa kolmannes tavoittaa tämän. Ja nuorimmasta ikäluokasta niin vain joka viides. Ruoanvalmistusrasvaksi suositellaan kasviöljyä tai kasviöljypohjaisia valmisteita. Ja ilahduttavaa sinänsä, että 6/10 käyttää tämän tyyppisiä ruoanvalmistusrasvoja.
Ja sekin, että nuorin ikäryhmä on oppinut käyttämään kasviöljyjä tämmöisiä kasviöljypohjaisia valmisteita ruoanvalmistuksessa. Mutta kun katsotaan taas 2011-2017 muutosta kasviöljypohjaisten levitteiden käytössä, niin siinäkin ollaan menossa huonompaan suuntaan. Nyt kuitenkin pitää muistaa, että kun kysytään tämmöistä näkyvän rasvan käyttöä tai niiden kasvisannosten käyttöä, minkä itse hahmottaa, se on hiukan eri asia kuin se, jos lasketaan kokonaisruokavaliosta kaikki rasva, se piilorasva ja voisi sanoa piilokasvikset ja piilohedelmät. Ja nyt tässä FinRavintotutkimuksessa niin päästään käsiksi myös kaikkeen siihen, mikä uppoaa meidän ruokalajeihin ja semmoisiin tuotteisiin, mistä kuluttaja ei pysty oikeastaan edes hahmottamaan, mitä se sisältää. Tässä on suomalaisen 25-64-vuotiaan naisen keskimääräinen ruokavalio per päivä. Kukaanhan ei syö tietenkään tämmöistä ruokaa, se nyt on ihan keskimääräinen tulos. Tässä ympyrän kehällä on erilaiset elintarvikeryhmät sellaisina, kun niitä syödään. Tämän ympyrän säde on grammoja ja toi ulkokehä on 250 grammaa per päivä. Nähdään, että naisilla, jotka muuten saavat noin 1750 kilokaloria per päivä, ja se energian saanti on hiukan lisääntynyt naisilla. Vertailukelpoisissa tuloksissa noin 100 kilokaloria per päivä naiset saivat 2017 verrattuna 2012 tuloksiin. Niin nähdään, että naisilla siitä buffetista tulee lautaselle hedelmä- ja marjaruokia, kasviksia ja kasvisruokia aika merkittävä määrä. Punainen liha ohittaa vaaleat lihat, kanaruot ja muut vaaleat lihat, ja kalaruokaakin tulee vähemmän kuin lihaa. Ja sitten aamiaisviljavalmisteita tässä noin määrällisesti seuraavaksi eniten. Muita maitovalmisteita, muita kuin nestemäisiä maitovalmisteita jonkun verran näkyy tässä. Nyt kun vaihdan seuraavan slaidin, niin katsokaa tarkkaan tuota punaista kuvaa tai punaista viivaa, koska tässä tulee sininen viiva ja miesten ruokalautanen. Ja sieltä tämä piikki osuu punaiseen lihaan ja kasvisruuat, hedelmät ja marjaruuat on pienemmässä merkityksessä. Leivät, suolaiset leivonnaiset on melko iso osa myös suomalaisen 25-64-vuotiaan miehen ruokavaliota. Miesten energiansaanti on noin 2200 kilokaloria, ja se on aika lailla sama, mikä se oli 2012. Naisilla se energia on hiukan enemmän lisääntynyt. No sitten mä menen kasvisten hedelmien ja marjojen käyttöön, jossa tosiaan se alin suositus on 500 grammaa. Ja tässä on kuvattu 25-64-vuotiaiden naisten ja miesten kasvisten käyttö ja hedelmien käyttö. Ja sitten tuo valkoinen alue on se, mikä uupuu siitä 500 grammasta. Eli naisella keskimäärin olisi 80 grammaa syytä lisätä vielä kasvisten käyttöä. Hedelmien käyttö on aika lailla jo kohdillaan, koska puolet saisi olla hedelmiä ja marjoja. Miehellä tämä lisäystarve on 140 grammaa. Ja naisilla tämä hoituisi ihan tuollaisella runsaalla desilitralla kasviksia, tuoreita tai kypsiä. Ja miehellä tämän kasvislisäannoksen lisäksi voisi ottaa pienen omenan tai desilitran marjoja, niin homma olisi alatasolla kunnossa. Mutta lisääkin saisi syödä. No jos mennään sitten punaiseen lihaan, siitä on annettu suositus 500 grammaa kypsää lihaa tai lihavalmisteita, prosessoituja lihavalmisteita per viikko. Ja nähdään, että miehet syö runsaasti yli tämän 500 gramman viikkosuosituksen, mutta naiset ovat sen suosituksen puitteissa. No sitten jos mennään suomalaisen aikuisväestön juomatarjottimelle, niin nähdään, että kahvi ja tee, ja sanotaan, että kahvi on siinä se oleellinen, teetä on pieni osa siitä kokonaismäärästä, niin kahvia menee tuommoinen viitisen desilitraa keskimäärin sekä miehillä että naisilla. Maitovalmisteita tai nestemäisiä maitoja naisilla 3 ja miehillä 3,5 suunnilleen. Ja sitten
sitten mehuja ja virvoitusjuomia menee oikeastaan hämmästyttä vähän. Tuossa on vain pari desiä ja naisilla vain desilitra per päivä. Ja tässä ei ole nyt tämmöiset täysmehut mukana, vaan nimenomaan tämmöiset makeat mehut. Nyt täytyy se huomata, että tämä on 25-64-vuotiaiden kuva. Jos meillä olisi kuva 18-24-vuotiaista, joka oli meillä se nuorin ryhmä, siellä tämä määrä olisi selvästi isompi, mutta oikeastaan selvästi vain nuorilla miehillä. Nuoret naiset eivät käytä niin paljon näitä nesteitä. Huomiota herättävää on se, että naiset juo tämän lisäksi vielä 11 desilitraa vettä, miehet noin 9 desilitraa. Rasvan laatu, tässä onkin energian ravintoaineet kaikkinensa, hiilihydraatit roikkuvat sillä tasolla suunnilleen, missä olivat 2012, selvästi alle suosituksen. Rasvaa saadaan ylisuosituksen, proteiinia hiukan ylisuosituksen. Ja oleellista kuitenkin on laatutekijät, ja tässä on rasvojen laatukuva. Ensimmäiset pylväät, vihreä pylväs on naisilla ja sininen miehillä, niin ensimmäinen pylväs on tyydyttyneen rasvan saanti. Suositus 10 energiaprosenttia ja saadaan lähes 15 energiaprosenttia. Mutta sitten kertatyydyttymättömien rasvahappojen, monityydyttymättömien rasvahappojen, kalarasvahappojen ja transrasvahappojen saanti on ihan kohdillaan. Tässä vielä sama kuva, mikä näytti Teemukin, niin tässä näkyy se selvästi, että pehmeiden rasvojen lisääntyminen naisilla on selvä. Ja se osittain johtuu siitä, että naiset saavat pehmeät rasvat kasvikunnan tuotteista enemmänkin kuin miehet saa lihasta. Miehillä tämä kehitys on niin kuin hillitympää, mutta kuten jo aikaisemmin mainittiin, tyydyttyneiden rasvojen saanti ei ole muuttunut viime mittauksesta. Ja tavallaan ilahduttava uutinen on se, että sakkaroosin saanti on selvästi alle ton suosituksen, olkoonkin, että sakkaroosi on lisätyn sokerin likiarvo, se ei suinkaan tarkoita yhtä kuin lisätty sokeri, mutta tilanne on siinä mielessä kunnossa. Kuidun saanti jää alle suosituksen. Sakkaroosin saanti on laskenut vuodesta 2012, joka on sinänsä kiinnostava ja hyvä uutinen. Kuidun saanti on hiuksen hienosti lisääntynyt vuodesta 2012, mutta jää alle saantisuositusrajan. Ja päätulokset vielä pähkinänkuoressa, niin vain pieni osa väestöstä käyttää kasviksia ja hedelmiä suositusten mukaan. Ja kasviksia, hedelmiä ja marjoja syövät enemmän korkeammin koulutetut ja enemmän naiset kuin miehet. Ja miehet syövät prosessoituja lihoja ja punaista lihaa reippaasti yli viikkosuosituksen. Naisilla se suositus ei ylity. Ja reilu kauhallinen kasviksia miehille ja lisäksi pieni hedelmä ja kourallinen marjoja kohentaisi kovasti ruokavaliota. Ja hiilihydraatteja saadaan alle ja rasvoja ja proteiinia ylisuosituksen. Kuidun saanti on lisääntynyt, mutta jää edelleen alle suosituksen. Sakkaroosin saanti on laskenut ja sakkaroosin kuvaa todella sitä lisätyn sokerin saantia tai sokerin saantia vain suuntaan antavasti, mutta se on kuitenkin hyvä uutinen. Naisilla pehmeiden rasvojen saanti on lisääntynyt ja se energian saanti on pääasiassa tätä perua. Kovien rasvojen saanti ei ole muuttunut viimeisen 5 vuoden aikana. Ja kiitokset FinRavinto-työryhmälle, tutkimukseen osallistuneille ja erityisesti ravintohaastattelijoille, jotka tekivät tiukkaa työtä kentällä. Kiitos.